No niin, eli mä ajattelin pikaisesti kuvata tämän meidän hotellihuoneen. Tästä loppuu akku ja tää ei kestä kauhean kauan, mutta... Eli tosta tullaan sisälle tänne ja meillä on eteisessä tämmönen kiva peili ja sisällä on tämmönen tytteli kanssa. Sitten mä voisin näyttää tämän meidän vessan ihan perus. Hiekkalattialla tultiin merestä uimasta ja... Joo. Sitten meidän pikkunen keittiön nurkkaus. Siellä on mun juomatkin vähän kesken ja semmoista. Sitten täällä on meidän makkari ja tämmönen pieni unikeko täällä. Jolla on oikein jaksettu tähän siivouksen vielä panostaa, mutta mikäs siinä. Sitten mä pääsen makkariin. Tai makkarin kautta tänne. Vai pääseekö sittenkään? Miksi tää ei aukea? Aha, no en tiedä. Kokeillaan toista kautta. Eli täältäkin pääsee tänne. Eli tämmöiset näkymät tästä parvekkeelta. Aika korkeita nämä rakennukset. Ja siinä on Jarno. Mut ei mitään. Katsotaan, jos saadaan jotain toistakin videota sitten tuonne vlogin puolelle, mutta ei muuta. Heippa!